ensimmäisen yrityksen ei tullut päädyä, ei mitään tietoa, se nytkään. Mutta on sitten Isabelan käytössä. Kyllä koko ajan vaistuneena toivottavasti lukaituu, koska hänet ihan hulluksi, kun meni ottaa sitä niin faktovideo. Mutta se on siinä mun näyttää. Mulla on siis jo vasta nämä uudet Eriksen sikerskinit. Ja yleensä kun määtävuoden omenaportaloiden eipä mitkä tahansa housut, niin kun hetken aikaa liikkuu, kumartelee, istuu, kaikkea tällaista, niin yleensä sit se lähtee valumaan tästä, koska tässä on niin seurattavan suuri kohta, niin sitten lähtee valumaan. Ja ei joka ikissä välissä, kun nousee tuolesta, niin täytyy tehdä tätä tämmöistä varmaan aika monen tuttua. Mut nämä on aivan sairaat. Meillä pystyy ihan huoletta pyykkimään. Hei, ottakaa sitten. Nostelemaan kiittoja ja kumartelemaan ja kaikkea. Ja farkut pysyy ihan sitä, missä pitääkin. Eli aivan nappivolta. Mä ehdottomasti haluan hankkia näitä kaikissa väreissä.